Äijä on ihan liäkki. Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Mennään heti jakson alusta suoraan asiaan. Mut haastettiin tuolla TikTokissa tossa noin kuukausi sitten haasteeseen Sporttidivarin toimesta. Hävittiin Eki Tammenpäälle ja nyt on revanssiaika. Eli mun jengi koki karmaisevan tappion jatkoajalla Eki jengiä vastaan. Ja nyt me haluttais Sporttidivarin jättien kanssa haastaa Eki rankkariskabaan. Niin, mennään nyt ollaan rankkareita ja hiljentää huutelijat. Onks videolle nyt heittää, kun sä haastoit mut, et monta niinku... 10 rankkaria? Onko se hyvä? Vedetään 10 ja... No monta sanot torjut. Mä oon niinku sitä mieltä, että jos on niinku tasavertainen veskari ja pelaaja, niin 4 sisään on niinku aika reilu. Mut mä en tiedä sun tasosta, millä sä nyt pelaat 3. Miten sä oot pelannut? Itse nyt 2, mutta Kespoon Aassa mestistä. Okei. Okay. Mut tällä hetkellä totta kai tekosyyt ekaksi. Niin. Niin en oo 2 kuukautta ollut jäällä, mulla on poski murtunut. Niin, mut sanotaan, että 4 tai 5, saat ite päättää. 4 tai 5. Onks meillä panosta tässä? Voidaan ottaa, saat ite päättää. Otetaan joku panos. No mä oon ottanut sen huntipetsille, onko se ok? Mennään huntipetsille. Okei, tehdään näin, että sä voitat 5 maalilla, 4 on tasuri, 1-3 niin mä voitan. Olisiko se reilu? Tehdään näin. Noniin, siitä kättä päälle. Jäällä otettiin lämpövetoja ensin ja kilpi alas sujahti pari. On kas viime aikoina puhunut näillä videoilla, että kilveltä menee vähän helpommin sisään tällä hetkellä. Niin mä ootin sinne vetoja tässä rankkarikisassa ja se oli oikea visio. Sieltä löytyy. Mennään suoraan 100 € rankkarikisaan. Heti kilvelle 2 ensimmäistä yritystä. 1/2. Ai vittu. Ja onko vähän ylimielisyyttä havaittavissa laukajalla Purusella? Ei noilla ikinä. Hyvä ollut. Arvostan kyllä yritystä. Tiesin, että se vetää sinne. Mä skouttasin ton, mut se ei enää mee. Nyt se ei vedä kilvelleen. Ei se usko. Ei ole. 1/5 on tehnyt. Vittu se menee sieltä. Ei, kun oli luku taas. Pelissä mukana. Tän jälkeen ajattelin, että mä hemmettiin seisoo vaikka puoliksi tuolla kilvellä loppurankut, mut sinne ei mene enää. Ei vittu! Ai. Mitä siinä tapahtui? Se oli nolo. Mene nyt kameralle kertoa, mitä siinä tapahtui. Se oli nolo. Ei ollut jäällä, ei vaan mitään. Mä oon torjunut 5. Sä oot tehnyt 2. Joo, 3 vetoa. Mä torjun 0-1, mä voitan näistä 3. 2 tasuri ja 3 sä voitat. Okay. Tiukka tilanne. Tää kilvet. Ei mene. Ai. Se on sama. Se on niinku NR klipsimaali, se hakee koko ajan sille. Mä tiedän, että tuot menee helpoita mulle, mutta sit kun se on tehnyt 5 kertaa sen, niin ehkä siinä vaiheessa. Ai. Oh my god. Come on! Se oli siinä. Voidaan ottaa viimeinen vielä, jos haluat näytös mielessä. Ottaa viimeinen vielä, jos sais vähän tätä tasoteltua. No niin, otettiin varvat pois ja... Ei mitään, hyvä matsi. 100 sen köyhempi. Siitä voitto kotiin. Come on! 2/2 näissä panos-rankkarihaasteissa on nyt ollut tähän asti. Kertokaa kommenteissa, kenet mun pitäisi haastaa seuraavaksi. Jätti jäälle vetää vielä muutamia ekstra rankkui, niin samalla kun näette näitä, kerron mietteet tosta rankkukisasta. Ensinnäkin jännitystä oli havaittavissa laukojen puolelta ja aivan liian selkeästi rupes Purunen hakee yhtä samaa paikkaa, eli tonne kilvelle, ja se nimenomaan teki ton skaban maalissa aika helpoksi, rehellisesti. Mut näillä jäillä oli mukava aloittaa viikko, kiitti Sporttidivarille kutsusta, ja tietenkin itelle tosi kehittävä päästä heti viikon alusta, ja suoraan ton viime videon Saksan reissun jälkeen jäälle. Mihin paella meni? Heitetty. Ja perään! Päätyy ja perään! Ei mailla mukaan. Iisi kuljettaa palloa. Joo, ja sieltä tulee.
Maali ei kiinnosta vetää, mutta tälleen niinku itselleensä kiinnostaa selkeästi. Seuraavaksi onkin NHC Espoon jäiden aika. Otettiin ekaa kertaa nyt toisen veskarin kanssa. Terveistä Kärkkäselle. Limu Betsi. Kumman jengi voittaa. En mä nyt maaleja tuu tästä heidän laskea, mutta mä kerron vähän lopussa sit mikä tilanne ja kumpi voittaa. NHC ei päässyt Stadiliigassa siis playoffeihin. Pudottiin viimeisessä pelissä ulos ajosta saatujen pistemenetyksen vuoksi, mistä mä silloin puhuinkin teille. Mutta ei mitään, NHC on vielä muutamat jäät jäljellä kautta, ja mulla oli vaan yksi fokus käytännössä joka jäällä tällä viikolla. Kilpikäsi kuntoon. Ei vittu. Mä yleisesti yritin tämän viikon jäillä pitää käsiä paljon lähempänä vartaloa, varsinkin kilpeä, just et sen alle ei jäisi liikaa rakoa, ja vähän just yritän kokeilla jotain uutta. Nyt kun pelejä ei oo enää tällä kaudella, niin tässähän on vajaa puoli vuotta aikaa saada paketti kuntoon kunnolla ennen seuraavia pelejä. Ei vittu Kami, saatana. Tää oli suht haastava jää, silleen, että vetoja ei tullut ihan hirveästi, joka on harvinaista NHC-treeneissä. En saanut oikein sellaisia NS-peruskuteja kauempaa, mut ne mitä tuli, oli sit vähän paremmilta sektoreilta. Tää oli itelle tällainen suht ok rento jää yleisesti, ei mennyt mitään helppoi, mut ei nyt samaan aikaan mitään gamesavereitäkään. Et aika perustekemistä. Ja tää käsien pitäminen vähän kapeammalla ei kyllä antanut näiden jäiden perusteella vielä mitään kuvaa itelle, että toimiiko se vai ei. Mut niin kuin sanoin, tuutte varmasti nyt joka videosta näkee loppukauden treenien ja off-seasonin ajan, mutta vähän eri juttuja, mitä mä tuun testailee. Ja tavoite on se, että sit kun pelit alkaa tosiaan ensi kaudella, mun ei tarvii miettiä, että mitä mä tuolla maalissa teen. Aina kun yliajattelee yhtään missään urheilusuorituksen aikana, se on 99% ajasta huono juttu ja se vaikuttaa sun suorittamiseen. Treeneissä kuitenkin tärkeää, että saan kehitettyä tätä omaa peliä ja se kehittyminen nimenomaan vaatii kyllä sitä tiettyä yliajattelua, että just ymmärtää missä mun pitää kehittyä. Limu Betsi voitettiin viime hetken maalilla. Vittu hyvä pelastus. 2 sekuntia aikaa! Venäjä on lyöty! Jos ootte etsinyt itsellenne Marja-kollegee, no hei, kuka ei olis, löydätte sen ja kaiken mun merchin HB Promotionin nettisivuilta, linkki videon deskissä. Alright, mä oon menossa Fajan kanssa pelaa tennistä pitkästä aikaa. Palataan kentälle. Tennistä! Käydään tarkemmin läpi tulevissa jaksoissa sitä, miten mä lähden nyt pelien loputtua treenaamaan. Mut kyllä mun päätavoite on saada se kunto kondikseen ja totta kai myös voimatreeniä. Mut mikään ei kehitä niin hyvin kuin tennis Fajan kanssa. Mä pelaan muutaman kerran tennistä vuoteen ja mun isä pelaa siis viikoittain. Meidän pelit on aina vähän tällaisia, että Faija lyö paljon paremmin kuin minä ja mä juoksen pallon perässä. Eli niin kuin sanoin, hyvän kuntotreeniä. Mutta oma isä kun on sellaiset 45 vuotta vanhempi kuin minä, niin totta kai mä urheilullisuudella voitan aika paljon näitä palloja. Tällä kertaa oli tasasta peliä ja pelivoitot päättyi tasan 5-5. Vähän kun sais tätä lyöntiä vaan tasaisemmaksi, niin ei Faija pystyisi enää haastaa. Terkut sinne jos katot. Mut joo, on hauska liikkua välillä vähän muutenkin kuin vaan jääkiekon parissa. Ässät heti 1-0 johtaa. Oh no. Vähän chilliä tässä kämpillä vielä ennen seuraavia treenejä, mut pyydettiin tonne Granin treeneihin. Siellä tarvittiin veskariin. Mä menen sinne niin vähän tuurailemaan, mutta kiva katsoa. Hei, nyt tulee Espoo aika playoff-peli Ässiä vastaan. Sanotaan ennen sarjaa, että sarja päättyy 3-1 Espoolle. Me ollaan kanssa huomenna menossa Oonankaan hallille, näette tässäkin vlogissa. Siis ensimmäistä kertaa ollaan Oonankaan niinku kahdestaan Espoon matchissa. Ja totta kai pikku sushi Eva, että meillä on tapana perjantaisin ottaa sushi. Se on nyt vähän jäänyt täällä uudessa kämpässä. Mutta pyritään siihen takaisin, että joka perjantai olisi sushit pöydässä. Mikä joda sieltä tulee? Näin wannabe huippurheilijat vetää perjantai. Jäällä. Kovaa rockia, taas ollaan jäällä. Granin kakkosjengin kanssa, joka lopetti tän just päättyneen kauden nelosdivarissa. Olin täällä siis vaan tuuraamassa. Käytännössä pienpelejä pelattiin koko jää ja välissä oli sit rankkareita, mut alkujäät meni aika vaihtelevasti. Muutamia hyviä koppeja, mut samalla meni maalejakin, vähän liikaa. Pahoja tilanteet totta kai, mut näettekö taas mistä näitä maaleja menee? Kilpikäsi. Huhhuh.
Jään puolivälissä oli tosiaan klassinen lämäri rankkaritreeni ja noissa jäi kiekko hyvin kiinni. Suorat ei tietenkään mene noin kaukaa ja 9/10 rankkaria otin kiinni. Sitten jatkettiin taas pienpelejä, ja kun ei vaan voi olla totta, miten tänne samaan paikkaan nyt tuntuu uppoava vedot. Ja tää on siis pari viimeistä viikkoa ollut tosi paljon mun päässä, ja selkeästi vaikuttaa yleisestikin mun tekemiseen liikaa. Lähes joka vedos tuntuu, että mä vaan mietin, missä mun kilpi on, ja missä se pitäisi olla. Anyway, jatketaan tästä tulevissa jaksoissa. Käydään muuten tää mun kausikin ensi jaksossa vähän tarkemmin läpi tilastoista omiin fiiliksiin. Mut jatketaan nyt tätä videota. Ihan jään viimeinen osa menikin tosi hyvin, kun sai vähän itseluottamusta ja hyviä koppeja. Ja kyllä toi veskarina pelaaminenkin on niin päänsisästä hommaa välillä. Joka tapauksessa oli kiva lopettaa jäät hyvin. Mitä mietteitä pelistä? Ässät johtaa 1-0 sarjaa. Oonan eka playoff-peli ikinä. No, ei oo hirveästi odotuksia. On nyt vähän positiivisempi. Ajattelin ottaa tällaisia viiniä, kun pääsen sisään. Okei, sä tulit vaan hengaamaan. Kattellaan sitten. Playoff-lätkään livenä. Mikä sen parempaa? Tää on Espoolle melkein pakkovoitto saada sarjatasoihin 1-1, ettei tarvis sit 3 peliä putkeen voittaa. Tuli boksi, come on! Kättä yhteen nyt, kättä yhteen! Ei mene Quenvillä. Ai! Ei haittaa! Come on! Ihan yhtä päätä on. Ihan yhtä päätä. Alku oli vähän tylsää, mutta kyllä se oli ihan hyvä peli ja sitten liikan 12 minuuttia. Tää oli hikinen 1-1 matsi ihan kolmannen erän loppuun. Molemmat veskarit oli hyviä, Espoolla varsinkin oli tilanteita, mutta Bednar hoiti kyllä hyvin ne ässien maan. Ei vittu mikä seivi! Jatkoajalle mennään. Kumpi voittaa? Kameran ulkopuolella se sanoo ässät. Hyvä koppi. Mietteitä? Jännittää. Varjaa! Ei vittu! Pitää ottaa kiinni. Saa! Ikävä tunnelma. Kotona olla. Häviö tuli. Siis miten toi sarja on 0-2? Okei, mä kysyn Oonat kohta mielipiteet tosta pelistä, mutta oikeasti siis eilen mä katsoin 2 erää tuosta sohvasta. 3-1 johto vaikutti, että oli niinku peli ihan hallus. Tulin treeneistä kotiin, 3-4 oltiin hävittiin jatkoa ja tänään 44 vetoa ja 1 sisään. Niin, oliko sulla hauskaa? Mitä mieltä olit pelistä? Minkä takia Täytyy sanoa, että vähän pettynyt tuohon niinku hallin tunnelmaan. Joo, no siis, joo. Syötöt ei mennyt oikein perille, oli sellaista neppailua ja sitten kikkailua ja sitten päästä päähän leikkimistä. Ja tulos oli se, että porukka haukotteli ja välillä taputteli käsiään. No, mun mielestä Espoo pelasi ihan ok peli. Ei, meillä oli paikkoja, 44 vetoa. Kaveri veskari oli tosi hyvä. Niin oli tilanteita, mutta sellainen yleissähläys oli mun mielestä sitä oli liikaa. Ei ollut playoff-tason peli. Aika kovaa palautetta nyt tulee, No tää oli mun tän kauden toka peli, niin no edelleen hävittiin Tapparalle 5-2 vai 6-2. Niin tää hävittiin vaan 2-1. Tää on ihan katastrofi tää puhe. Tää on ihan katastrofi. Okei, mä menen nyt syömään ruokaa vaikka. Siis oikeesti toi vaikuttaa jengeihin ihan sika paljon, että sulla on tuplapäivinä pelit niinku playoffeissa. Kaverit ihan paska vielä ekasta pelistä, sit mennään toiseen peliin. Ekas erässä oli hyvä tempo ja sen jälkeen se laskee. Mä oon aina sanonut, että jääkiekossa pitäisi pelaa puolet vähemmän pelejä mitä tällä hetkellä. Siis ihan oikeesti. Se on niin raha puhuu ja näin, mutta se pelin taso, lätkä on niin hieno laji, kun kaikki on niinku freshinä siellä jäällä. Sitten kun siellä vetää niinku äijät hapoilla, niin se on vähän tommoista, mitä Oona sanoi äsken. Mä luulen, että Espoolla on vielä chanssi nousta tossa sarjassa. 0-2 tällä hetkellä, mutta mä oikeasti luulen, pelillisesti toi sarja niin on ollut ihan... Siis ei toi sarjan pitäisi olla 0-2. On saumat vielä, jos nyt kaikki rupeaa pomput tulee meille päin, tehdä paikoista maaleja ja saada momentum päälle. Kyllä se on mulle kesälomille ihan kohta. Siis mä en tiedä mikä tuolla.
Siis me ollaan Turussa tällä hetkellä. Tää on ihan katastrofi. No ei. Kun ne kiusaa turkulaisia. On ollut nyt siis lomaa ja meidän piti alun perin mennä viikoksi Tahkolle. Niin kuin näette ekasuunnelman jaksossa meillä on siis mökki siellä, mutta kaikki lumet on hävinnyt. Ei me päästä sinne laskeen, ei me jaksta sinne asti ajaa, niin otetaan tämmönen nopea kylpylä tässä Turussa. Me saatiin lapsihoitoa, niin on kiva olla kahdestaan. Niin, ja ei tarvi duunista pitää, tai niinku mun ite videosta striimeistä tarvi pitää nyt breikkiä sitten, kun tultiin tänne. Niin. Hei, positiivista. Se tarkoittaa, että kesällä mulla on sit pidempi loma. Niin, kesällä on pidempi loma. Joo. Mä tarviin jonkun läppäri, mun pitää ostaa joku läppäri, että pystyn tekemään muuallakin kuin kämpillä. Mulla oli läppäri, mutta se meni rikki. Tonne me ollaan menossa. Me ollaan tupla-hotelli nyt ollut jostain vanhassa vankilassa. Mikä kiehotus sulla on näihin vankiloihin? Mikä se oli se vankila? Se oli Pako. Pako, niin, Prison Break. Näytin Oonalle se viime vuonna ekaa kertaa. Se ei ollut ikinä kattonut Pakoa, siis mikä katastrofi. Käytiin pyörähtää vähän spaassa, funikulaarissa ja raflassa. Siitä olikin jo ilta. No se Turussa, kun kaupan kassatkin tunnistaa. Terkkui sinne, en muistanut kysyä nimeä, mutta jos katsot videoa, niin kuuluu vaan kaupan kassalle, että Eki! Mitä sä täällä? Mut hei Oona, Hei, mä otin terveellisen viinirypäleet ja salaatti. Siis iltasnäkiks. Ja täällä oltiin niinku karkkihyllyllä, jätskihyllyllä. Sä heität mua aina bussi alle, niin nyt on mun vuoro. Mä palautin kaiken, kun sä katsoit moni vihaisesti. Niin, no on se kun mä otan viinirypäleitä, salaattia. Kato nyt. Kyllä mä oletan, että se jonkun verran vaikuttaa, että mä otan tiiäksä salaattia ja viinirypäleitä snäkiksi. Eikä niinku jotain jätskiä. En ottanut jätskiä, kun tuli Et niin ottanut? vihasta Mutta joo, meillä on videolle tulossa tässä niinku lähiaikoina kuitenkin niinku ravintoalan ammattilainen neuvoo mua. Eikö mä ois kertonut sen? Okei, no varmaan on tulossa tässä lähiaikoina. Niin sit mä kuulen enemmän vähän tästä ravinnosta ja mikä on tärkeää ja mikä ei. Mä oon tällä hetkellä elänyt silleen käytännön järjellä, että kerran 2 viikossa niin voi ottaa tiiäksä jonkun lasillisen tai jonkun tiiäksä, jonkun mäkkityyppisen sakkan tai jotain tämmöstä. Yleisesti niinku vetää silleen suht fiksusti. Mut niin, joo ei, jatkos tästä ravinnostakin sit enemmän, että on se tosi tärkeää, jos oikeasti haluaa kuntoon päästä ja haluaa olla huippu-urheilija. Sano jotain kivaa videolla. Turku on kiva. No niin, no nyt meni vähän överiksi kuitenkin, että meni vähän, en mä tiedä. Pitää sanoa jotain niinku faktaa. En mä tiedä. Joo, ei tää on kyllä, siis se on maks niinku 2 päivää vuodesta mä oon täällä. Ruisrock on niinku maks se 1 kerta. Ja nyt mä oon niinku ekstra kerran. Mä en ymmärrä mikä sulla on niinku, siis mä rakastan Turkua. Varsinkin talvella mä en kyllä tulis tänne. Niin. Mut siis kesällä tää on niinku place to be. Joo, ei, Turussa ei oo kyllä. Siis mä just puhuin, me oltiin tossa dinnerillä. Sitten mä oon sillä, että mitä me tehdään Turussa. Siis mihin me mennään, mitä me tehdään. Niin vaihtoehto on se, että me mennään hotellille. Se on niinku Turussa niinku Ei, se. mutta sulla on liian vähän päällä ja sä et jaksa kävellä täällä, koska sulla on kylmä. Niin, mulla on vähän viileä Niin, kyllä. mä oisin ihan varmasti Mutta kävelee vaikka saatana kupittaalle. mut nyt ei mikään kupittaa. Nyt ei mikään kävelyfiilis. Eikö tässä on niinku, mitä ihmiset tekee Turussa? Kertokaa mulle. Turkulais, nyt kun teitä tarvitaan. Niin, nyt teitä tarvitaan. Mitä täällä tehdään? Muuten kun ollaan Tepsin pelissä. Sielläkin on puolet tyhjät hallit. Mitä teette? Onks tässä on meidän vapaa-ilta? Katsotaan Voiseen hotellihuoneessa. Kello on joku 7. Mut hei. Healthy snack. Salaatti. Sipsihyllyjen mentiin ja salaatti otettiin. Niin. Tylsää. Mut unelma. Haluatko, että mä pelaan NRS joku päivä? No en itse asiassa. Et halua. Oikeesti. Kysyin tän läpällä, kun mä sain vastauksen, mitä mä odottanut. Et haluis, että jos niinku oikeesti. Et halua. Häh? Et halua muuttaa. Kanadassa ei kiva asu. No sä et varmaan päätä sitä. Hei Saksaa. Saksassa on superhyvä meininki. Siis Saksassa oli ihan sairasta. Mä oikeesti puhuin tuon Parkkilankaan viimeksi. En tiedä, pelasiko mieluummin niinku siellä Saksassa, mutta niinku tunnelmaltaan se on paras. Käytiin vielä pyörähtää Anoppilassa mökillä
ja hakee skidi ennen kotipaluuta. Sinne hienosti. Noniin, tää video on hyvä lopettaa tähän. Heitä joku auto. Tää video oli tässä. Me jatketaan meidän landeelämää vielä vuorokauden ajan. Ja muistakaa tykätä ja kommentoida ja jakaa ja... Niin ja siis mikä tärkein, niin tilaajille kiitos. Jäsenille siis. Jäsenille kiitos ja muistakaa tilata Muistakaa tilata. Melkein. Tää oli semmonen... Oho, nyt toi kaatu. Moro. 25% suoritus.